Mutta aloitetaan Talvivaaran ympäristökatastrofilla. Paljon piti vettä virrata ennen kuin valtiovalta ja virkamiehet heräsivät kaivoksen tilanteeseen. Sen sijaan Kainuussa on jo vuosia pelätty Talvivaaran ympäristöriskejä. Viime maaliskuussa ongelmat ja huoli levisivät Savon puolelle ja syntyi Stop Talvivaara -kansalaisliike. Tänään se vaati Helsingissä järjestetyssä mielenosoituksessa koko kaivoksen sulkemista. 45 minuuttia seurasi ympäristötaistelua paikan päällä Talvivaarassa. Pystytkö auttamaan, että siitä saataisiin kuvaa, ajantasaista kuvaa? Mä voin kyllä puhua heidän kanssa siitä, että mä pidän sitä erikoisena, että he pääsivät mediaedustajien sisälle sinne. Suomen Greenpeace voitti edellisen vuosia kestäneen taistelunsa Metsä-Lapin metsien puolesta. Nyt paukut pannaan Kainuuseen. Tämähän näyttää tukitulta, niin kuin sanottiin. Mutta nythän täällä on toisia kohtia, minne ei pääse ainakaan näin helposti katsomaan. Tästä 0,5 kilometriä tonne päin on puomi ja 3 kilometrin päässä tehdään sit sitä patoa, jonka pitäisi estää niin sen jätteen pääsy niihin eteläpuolen vesistöihin. Tässä pitänee koittaa tänään tai huomenna. Että... Tämä näkyy järveen. Iho oireita tullo. Ei saa saanavettä otto. Ei saa ottaa löylyvettä veronkaa. Ympäristöministerin neuvottelut Talvivaaran kanssa venyivät puoli tuntia pidempään ja Talvivaaran ääni kellossa on muuttunut. Me olemme tehneet nyt tässä vierailuaikana ja sen jälkeen tiettyjä järjestelyjä ja lehdistöllä on mahdollisuus käydä paikalla. Tämä on mittaluokaltaan vakava ympäristöongelma, mitä tässä vuoden yhteydessä on tapahtunut. Onko se mahdollisesti tehty huonommin kuin muut altaat? Minun käsittääkseni se ei pidä paikkaansa. Se on tehty kaikkien sääntöjen ja hyväksyntien mukaan. Muitakin riskejä uraanissa on kaikki muutkin vaiheet, liotukset ja murskaukset ja räjäytykset. Kaikki on arvioitu. Sä oot ihan oikeassa ja mä oon sitä mieltä, että Suomessa on tehty vakavia virheitä 50 vuotta sitten siinä, että uusia kaivoksia perustettaessa niin ympäristövaikutusten arvioinnissa on pimitetty niin kuin tämän uraanin liukenemisen ja mahdollisen uraanin erkaantumisen vaikutukset siihen hankkeeseen ja alueen asukkaat ei ole saanut täyttä tietoa ja mun mielestä se on ollut vakava virhe. Meille niin kuin naurettiin ja meitä ihmisiä, jotka huomattiin se ja oltiin huolissa, niin meitä on alettu pitää vähän yksinkertaisena täällä, että me ollaan tämmöisiä omaa edun tavoittelijoita yhtiönkin taholta. Talvivaara on päästänyt saastunutta vettä Lumijokeen. Tässä on se sudenjälkku. Ennen pidettiin verkkoja aina ja käytiin kalassa, niin aivan mahtavaa haukkea. Sai niin paljon kuin halusi, semmoista kilonpainosta oli ja ahventa oli kanssa iso, aina meni verkkoihin. Nyt tämä on aivan kuollut vesi. Ja tämähän näkee niin tyhmevikin silmällään, että tämä ei ole luonnonpuro enää. Tämä on tämmöistä, miten sanon, sakkavettä. Pekka Perä piti Tuhkakylän koululla meille palaveria ja sanoi, että kun me vaan rapaakosta vettä panna, niin lisääntyy ne bakteerit ja se ruostuu ja saa ne metallit, niin ei se ollutkaan mikään luonnonmukainen lejoitus. Sehän oli täydellinen huijaus. Törmäämme Elyn näytteenottomieheen ja harjoittelijaan Lumijoen sillalla. Onko näistä näytteistä löytynyt aiemmin jotain tästä Lumijoelta esimerkiksi? Me otettavan näytteitä valvojat seuraa ja tutkijat seuraa sitä tilastoa. Kainuuseen tulleet ympäristöaktivistit majoittuivat samaan mökkiin, jonka tarjosi huolestunut matkailuyrittäjä. Yön aikana paikalle on tullut lisää Greenpeacen vapaaehtoisia ja Unkarista myrkkyasiantuntijia. We are afraid that maybe uranium is out there. Uranium, if it's not radioactive, it's already damaging very much the human kidney as a heavy metal. But if it's radioactive, then there is of course much more problem. Ryhmä jakautuu kahtia. Toinen ottaa näytteitä ja toinen menee valmistautumaan mielenosoitukseen ELY-keskukselle. Kiipeilyryhmä tekee harjoituksen ennen varsinaista iskua Elyyn. We always try to do everything we can before we have to go into an action to make people realize that this is happening and to try to make a change. Mitä porukkaa tämä on? Ketä nämä täällä pylväissä on? Ne on Greenpeacen kiipeilytiimiläisiä. Meitä on tässä kiipeilytiimissä nyt 4 henkeä. Oletteko te vapaaehtoisia? Joo, ollaan. Oululaisten olisi syytä olla tosi huolissaan nyt Talvivaarasta ja etelässäkin niin Kuopion vedenotto tulee niin Nilsiästä Vuoksen vesistöstä, että kyllä tässä pelataan valtavilla riskeillä. Ai siinä on palapohja. Mistä se on?
Se on Talvivaaran kaivoksen. Oho. Tämä erittäin vahva pohjamuovi pitäisi siellä kestää vähintään 10 vuosia. Onko teillä resurssipulaa? Mä olen yksikön päällikkönä irrottanut yhden meidän valvojista Talvivaaran valvontaan. 3,3 henkilövuotta me käytettiin teollisuuden valvontaan viime vuonna. Talvivaara on ympäristörikos! Tuun tehdä tälle koko kaivoskentälle jotain. Koko perjantai-aamupäivän Greenpeace on ottanut näytteitä Talvivaaran alueella. Tässä on nyt tämmöinen perskärpäinen niskan takana, vaikka ollaan tehdasalueen ulkopuolellakin. Rauhassa saa tuottaa, koska toistaiseksi nämä meidän näytteenottoalat on olleet tehdasalueen ulkopuolella. Ongelmahan tästämähän sen ongelman näyttää, jätevedet karkaa tehdasalueelta ulos. Can you say anything about this Lumijoki? There was a quite bad smell there, and so I think that there is quite a chance that the water is polluted there. Tutkimuksen tulokset valmistuvat perjantaina.